en tiedä kenen se on. No miksi? Raksas kuka pitää näin? Kameraa vai? Mä luulen, että on jonkun henkilökunnan. Mitä? No niin, haluatko lähteä katsoa junaa vähän eteenpäin?
2.
niitten nimi vaan. Mäkin haluan. Thank you.
hommat ei kannata hypätä tänne. Ja kova vatti, mikä huonosti tuottaa ulos. Tää on viimeinen. Tää on viimeinen. Joo, ja sitten oli hyvä, että viimeinen kokku. Joo. Thank you.
Joo, kun ollaan viimeisessä vaunussa, niin... Niin tuota... Kauka ajatko se viimeinen tuolle eteen? Ei ihan jo. Se täyttää. Sitten mä hyppään sinne alempaan puolelta. Mä käyn keräämässä mun tekijä. Thank you.
Tässäkin lukee uusi kaupungin. Okei. Okay. Tämä on uusi kaupungin asema, kun me mennään keskustelemaan. Aha.